Terve. Strategia on miten. Vanhassa maailmassa se oli lineaarinen suunta, mutta helposti jää gäppi johdon ylätason ajatusten ja henkilöstön välille. Ihmiset pohtii, mitä suunnan käännös tarkoittaa konkreettisesti itselle. Vastausta ei löydy helposti, vaikka haluaisikin löytää. Joten jatketaan niin kuin ennen. Tekemistä on niin paljon, kukaan ei ehdi mitään. Lyhyen tähtäimen kiire voittaa aina tärkeä. Nykyään on oltava ketterä ja suuntaa pitää reivata useammin. Merkitys asiakkaille ja meille itselle ohjaa toimintaa. Mitä jos poistaisimme monimutkaisuutta? Mitä jos aidosti otamme kaikkien aivot käyttöön ja yhdessä pohtisimme suuntaamme? Johto ei tiedä kaikkea. Kerätään mielipiteet, keitetään homma kokoon ja yksinkertaistetaan fokus ja tavoitteet. Digillä tämän voi tehdä tosi nopeasti. Kun kaikki on kertonut näkemyksensä, vaikka yhtä aikaa kirjoittamalla digitaululle, mistä kenkä puristaa, kun löydetään ratkaisut ja priorisoidaan ne, silloin ei enää tarvita jalkauttamista erikseen. Homma on jo jalkautettu alusta alkaen. Ihmiset on innostuneita ja tietää, mitä pitää tehdä. Implementoinnin tehokkuudessa on valtavia eroja. Kaikki kokee osaavansa implementoida, mutta jotain merkittävää saattaa puuttua. Nimittäin sovellusten hyödyntäminen ei menekään ihan itsestään. Täytyy tietää, mikä on mahdollista. Nyt voit implementoida moninkertaisesti tehokkaammin. Vaikka teillä on hyvä strategia, voi sen toteutuksessa olla paljon opittavaa. Kun hyödynnät mahdollisuuksia, silloin kasvu tulee nopeammin ja kaikki ovat ylpeitä saavutuksista. Osakkeenomistajat kiittää, riskinotto kannatti ja toimitusjohtaja voi kertoa menestystarinaa. Hei, tutustutaan nettikokouksessa ja pohditaan hetki sun tilannetta. Ehkä saat jonkun kettinkin sen idean. Vastaa vaan mun mailiini. Nähdään.